kaikkea pysty estämään. Tuolla tommonen levitys ainakin tuolla mutkassa, sen on parkkipaikan merkkejä, joka ohituskaista. Tuossa kun ihmeteltiin noita sähkölinjoja, että miksei siellä ole niitä johtoja, niin sehän oli kova paikka silloin Leningradissa 50-luvun alussa, kun siellä tehtiin metroa. Ne oli kuullut, että Roomassa oli metroa rakennettu, niin sieltä oli löydetty sitten 30 metrin syvyydestä kuparijohtoon. Ja arkeologit oli päätellyt, että siellä on ollut jo lennätin siihen aikaan. Se on ollut niin edistyksellistä hommaa. Ja se tieto oli levinnyt Neuvostoliittoon ja sitten tuli ongelma. Yleisö kovasti odotti, että Leningradistakin löytyisi sitten vastaava läne, kun ei sitä löytynyt, niin sitten pantiin nämä puolueideologiat asialle. He keksivät, että Venäjän maalla oli siihen aikaan oli langaton lennätin sitten.